Moi. Jos me ei olla aikaisemmin tavattu, niin minun nimi on siis Roosa. Ja tänään minä ajattelin, että minä jaan ja näytän eri kasveja, mitä minä olen tämän vuoden puolella hommannut. Koska itse ainakin tykkään katsoa tämmöisiä haul-videoita, varsinkin tästä kasviaiheesta. Tällä videolla minä näytän siis nämä kasvit, mitä minä olen tämän vuoden puolella itselleni hankkinut. Ja nämä on oikeastaan kaikki netistä tilattu, eli sekin on vähän uudempi juttu itselle, että aikaisemmin olen mieluummin ostanut paikan päältä kasvit, mutta koska näin tämmöisiä videoita muilta tubettajilta, mun tajunta vaan räjähti, että tämmöisiäkin kasveja on oikeasti olemassa. Ja niitä ei täältä Suomesta ainakaan, täältä päin Suomea, missä minä asun, niin ei mistään liikkeestä saa. Enkä usko, että kovin monesta niin kuin kivijalkaliikkeestä näitä löytyy muutenkaan täältä Suomen perukoilta. Tästä syystä minä olen nyt sitten turvautunut tähän nettikauppojen ihmeelliseen maailmaan ja voin sanoa, että tämä on hyvinkin koukuttavaa, että kun yhden kasvin tilaat, niin sitten huomaat 7 kasvia myöhemmin, että oho. Mistäs me aloitettaisiin? Aloitetaan vaikka tuosta Plant Circleista. Olipa se hankala. Tämä Plant Circle on tämmöinen brittiverkkokauppa ja sieltä minä tilasin 2 kasvia. Täältä Plant Circleilta minä siis tilasin tämmösen Philodendron Mikensin, joka on tämmönen samettilehtinen köynnöstävä kasvi. Värit näissä lehissä on siis aivan järkyttävän hienot. Minä olen jotenkin nyt niin innostunut näistä samettilehtisistä kasveista ja tämmöisistä oikein tummapihreistä kasveista. Ah, niin nätti! Ja tää tuli siis ihan ruukussa ja ja tälle minä olen jo vaihtanut sitten tämän minun oman kasvualustan, koska itse tykkään aina vaihtaa kasvien alustat heti, kun minä saan ne kotiin, koska en halua mitään ötököitä. Vaikka niissä kasveissa ei näkyisi mitään, niin siellä mullassa voi kuitenkin olla yllätyksiä. Joten minä aina mieluummin vaihan nämä mullat heti, kun ne tulee. Enkä ole mitään ongelmia kokenut sen suhteen, että kaikki kasvit on kyllä tähän sopeutunut. Ja tämä on myös ollut mulla vähän niin kuin karanteenissa, koska mä en ollut ihan varma, että onko tässä ötököitä tullut mukana. Eli mä vielä jään vähän tätä tilannetta seuraamaan, että mä laitan tämän vielä tuonne vähän karanteeniin. Mutta joka tapauksessa tämä voi tosi hyvin, tämä kasvi, että täällä on tulossa tosi paljon uusia lehtiä. Niin, mun pitää vaan nyt löytää sitten semmoinen sopiva paikka tälle, että se pääsee oikein hienosti joko roikkumaan, tai sitten minä ajattelin, että minä laitan sille jonkun tuen, että se pääsee niin kuin ylöspäin kasvamaan. Minä olen nähnyt tämmöisiä Mikenseja, missä on tosi isojakin lehtiä, paljon isompia lehtiä kuin nämä. Ja minä haluaisin, että tämäkin rupeisi kasvattamaan semmoisia oikein isoja ja tumman vihreitä ja sameettisia ihania lehtiä, joten minä ehkä laitan tälle jonkun tuen. En ole vielä ihan 100 varmaksi päättänyt. Sitten Plant Circleilta tilasin myös toisen kasvin, johon minä olen niin rakastunut oikeasti. Tää on siis Anthrium clarinervium. Sanoin sen ehkä toivottavasti oikein. Tää tuli ihan yllättävän isossa ruukussa hintaansa nähen minun mielestä. Ja tällekin minä olen siis jo vaihtanut tämän kasvualustan. Just in case. Nää lehet on niin nätit. Näissä on pikkusen ihan vaan ehkä kuljetuksesta tullutta vaurioa tuolla. Esimerkiksi on vähän sen tuommoista, ihan siis siihen varmaan vaan osunut joku, kun se on ollut sillä paketissa. Tää on niinku kaikki, mitä minä haluan kasvilta. Et sillä on tämmöiset hyvinkin niinku sameettiset lehet. Sillä on ihanat no suonet. Ja en tiedä, ei ehkä näy tuohon kameralle, mutta nämä on vähän semmoisia niinku kimmeltäviä nämä suonet. Tää yksi lehti on vähän huonommassa hapeessa. Tai en tiedä, onko se vaan uusi lehti vai onko se tuosta kuljetuksesta vähän muuten vaan kellertynyt. En tiedä, koska mulla ei aikaisemmin tämmöistä kasvia ollut. Et en tiedä, onko se vaan uusi lehti. Tää ei vielä kauhean pitkään mulla ollut, joten en osaa sen paremmin vielä sanoa tästä hoidosta, että onko tää sitten oikeasti hyvinkin helppo tai vaikeahoitoinen. Vielä kerran. Siis nää lehet. Nää on niin kauniit. Mie en kestä. Seuraava verkkokauppa on tuo Bench Jungle, mikä on tämmönen Saksassa tai jossakin siellä päin Eurooppaa oleva verkkokauppa. Ja siellä on siis tosi paljon erilaisia tämmösiä eksoottisempia huonekasveja. Tuolla Bench Junglessa on siis tosi paljon ihan kasveja, mutta siellä myös myydään sitten pistokkaina näitä kasveja. Ja itse
olen ostanut pistokkaita. Ja ensimmäinen pistokas, minkä minä olen täältä Bench Junglelta tilannut, niin on tämä kirjavaa peikonlehti. Nämä oli mun mielestä aika silleen sopusuhtaisen hintaisia, että eihän tässä niinku ihan älyttömästi tätä valkosta ole, mutta olen tosi tyytyväinen jo tähän, minkä sieltä sain. Ja tämä aika kivasti on ruvennut tekemään juuria. Se on ollut mulla tuossa ihan vedessä. Ja sitten se on ollut mulla semmosessa merilevää uuteen vedessä myös. En tiedä näkyykö, mutta mä luulen, että siitä tulee uusi lehti. Tää tuntuu, että tää kasvi on kaikilla, jos oot yhtään kasveista kiinnostunut. Ja tää oli aika hyvä hintainen, niin mie sitten ajattelin, että why not? Ja onneksi tilasin, koska tää on tosi, tosi nätti, enkä malta oottaa, että saan tän istuttaa sitten ihan multaa. Ja seuraava kasvi on ollut mun toivelistalla niin pitkään, kun mie on tiennyt sen olemassaolosta. Ja mie on erittäin innoissani, että minulla nyt on semmonen. Tää on siis Philodendron melanochrysum. En tiedä, mie ei varmaan sanon nää kaikki ihan väärin. Kumpa te voisitte tuntea tämän, mutta siis täällä on niin pehmeät nää tän lehet. Ja tämmöset sameettiset, siis niin kauniit. Tää on pikkusen ottanut tosta kuljetuksesta damagea, mutta ei nyt mitään älyttömää onneksi. Tässä pistokkaassa oli siis aluksi 3 lehteä. Ja se isoin, hienoin lehti, niin sehän tippui tietysti tämän kuljetuksen mukana pois. Ja se oli ihan tästä juuresta, eli se oli kaikista vanhin lehti. Ja osasin olettaakin, että jotakin saattaa siinä kuljetuksessa tapahtua. Mie laitan johonkin tähän vaikka kuvaan, että minkälainen se oli, kun tää kasvi tuli. Tää on siis minulla ihan tämmöisessä merilevä uutevedessä. Ihan vaan, että seuraan vähän näitä juuria, että tapahtuuko täällä mitään, koska nää oli tosiaan niin kuivan näköiset, kun tää tuli. Että olin vähän huolissani. Ja vaikka tää tiputti sen yhden lehen, kun tää tuli, niin tää on silti tosi siis hyvässä kunnossa tää pistokas. Vähemmän on niin kuin sillä tavalla näissä lehissä sitä vahinkoa sattunut tässä kuljetuksessa, mitä minä ajattelin, koska nämä lehet vaikuttaa tosi herkiltä. Ja tarkoitan siis sillä sitä, että nämä on tämmöiset aika ohuen tuntuset, ja kun ne on tämmöiset sameettiset, tämmöiset tosi pehmeätkin vielä, niin kuvittelisin, että nämä ei tuota kuljetusta ihan niin hyvin siedä. Ja itse ajattelin sitten, kun tämän joskus istutan, niin että laitan sille myös tuen, koska nämä on näin isoja nämä lehet. Jos vertaa minun käden kokoon, niin ne tarvii jonkinnäköistä tukea, että sitten tämä tekisi mahdollisimman isoja lehtiä. Ja itse haluan, että tälle tulee mahdollisimman isot lehet, joten ehdottomasti ajattelin tälle jonkun tuen sitten kyhäällä siihen ruukkuun. Mä en tiedä, mikä villitys minulla on näihin tummanvihreisiin lehtiin, mutta siis jos kasvilla on tämmöiset lehet, niin minä haluan sen hänen majesteettinsa. Minä olen tästä niin onnellinen. Seuraavan kasvin minä hommasin Instagramista tämmöiseltä toiselta kasviharrastajalta. Ja tämä tuli nyt viimeisimpänä postissa. Tämän koko maailmantilanteen takia niin tämä kasvi oli 2 viikkoa postissa. Ja tästä voi hyvinkin arvata, että sille ei käynyt kauhean hyvin tässä kuljetuksessa. Tämä on siis Philodendron verrucosum. Verrucosum? Niin. Mie en näisi ollut tästä kauhean pahoillani, koska siis mie tiesin, että kun tämä oli 2 viikkoa siellä postissa, paketissa, että totta kai, että sille käy vähän huonosti. Tästä voi siis olla vähän vaikea hahmottaa, että minkä näköinen tämän kasvin pitäisi olla. Niin minä laitan tähän kuvia, että minkä näköinen tämä kasvi on, kun tällä on siis lehtiä. Mutta onneksi joka tapauksessa tämä on elossa ja tällä on juuria. Ja tässä oli siis, siis lehti, ja se oli tosi iso lehti, minkä takia minä ostin tämän pistokkaan. Ja minä laitan johonkin tähän kuvaan, että minkä näköinen se oli, kun tämä tuli. Ja olihan se suuri pettymys, mutta en siis ollenkaan syytä myyjää tästä, koska tämä paketti oli jumissa tuolla postilla ihan muista syistä koko tämän maailman tilanteen takia. Joka tapauksessa minä olen onnellinen, että tämä on siis elossa ja että tällä on lehti tulossa joka tapauksessa. Et sitten kun tämä on kasvattanut vähän paremmat juuret, niin minä kyllä istutan tämän kanssa multaan. Ja toivottavasti siitä tulee oikein nätti kasvi. Tää on vaan tän verkko-ostamisen huonoja puolia. Että tää olisi varmasti tullut perille ihan ajallaan ja ihan hyvässä kunnossa, jos niin kun postit sun muut olisi toiminut ihan normaalisti, mutta
Mie on vaan onnellinen, että tää on elossa. Ja tästä voi tulla vielä oikeinkin nätti kasvi, vaikka voi näyttää vähän epätoivoiselta. Mie ajattelin, että mie voisin tehdä mun kasveista sitten myöhemmin, ehkä tänä vuonna jonkun tämmösen update, että mitä näille kuuluu. Kommentoi ihmiset on alasti, jos sinun semmonenkin video kiinnostas, niin mie ehdottomasti voin semmosen tehdä. Seuraavat kasvit mie on hommannut Facebookista huonekasviryhmästä. Ja sinne aina välillä tulee ilmoituksia just näistä eri kasveista, että muut harrastajat laittaa näitä myyntiin. Että jos sinua kiinnostaa hommata kasveja Suomessa ja siellä on aina välillä vähän harvinaisempiakin kasveja, niin suosittelen ehdottomasti liittymään siihen ryhmään. Sieltä välillä aina löytyy tämmöisiä helmiä. Ja siis ostin tämmöisen paketin, missä oli erilaisia köynnöskasveja. Ja minä nyt tässä näytän muutama. Eli tässä on hopeaköynnös. Ja näissä pistokkaissa, mitä minä tuolta Facebookista hommasin, niin näissä on siis tosi isot lehet, mikä on yksi syy, että miksi minä nää sieltä hommasin. Et itellä on kyllä hopeaköynnös, mutta siinä on paljon pienemmät lehet ja näitä on siis eri lajikkeita. Ja just näiden isojen lehtien takia niin ehdottomasti halusin nämä pistokkaat ostaa. Että tosi kivan näköiset. Oli ihan positiivisesti yllättynyt, että mitenkä isoja nämä lehet oli. Ja näitä minulle tuli siinä paketissa useampi kappale. Ja mulla on vähän tämmönen projekti tässä, josta ehkä teen myös videon, että mulla on nää vähän eri paikoissa juurtumassa ja katson, että mikä juurtuu parhaiten. Mut tää on ihan tässä keräämisessä purkissa. Ja täällä on siis tämmönen pimeä sisuus, eli katson, että vaikuttaako tää tähän juurtumiseen yhtään. Tässä paketissa tuli siis näitä kultaköynnöksiä ja sitten hopeaköynnöksiä. Ja sitten näitä Philodendron Brazil, missä on siis tämmönen tummanvihreä lehti, jossa on sitten tämmösiä vaaleampi vihreitä läiskiä. Ja sitten mulla on vielä muutama näitä pistokkaita näissä mun muovikasseissa. Eli nämä on tämmösiä mini-kasvihuoneita. Mä oon tänne laittanut pohjalle ihan tätä mun multaseosta. Ja sitten on laittanut nämä pistokkaat tänne multaan. Ja sitten on sinne suihkinut vettä ja puhaltanut nämä täyteen ilmaa. Eli luodaan tämmönen hyvinkin sademetsämainen ilmasto. Ja jos minä nyt täältä jonkun aukasen, niin katsotaan. Eli näissä pusseissa mulla on näitä kulta- ja hopeaköynnöksiä. Ja sitten on vielä jokunen niitä Philodendron Brazil-pistokkaita. Tässä on esimerkiksi tämmönen kultaköynnös. Ja näähän on siis hyvinkin tavallisia kasveja, ei mikään harvinainen. Mut ajattelin, kun näissä oli niin kivan näköisiä settejä siellä Facebookissa myytävänä. Ja tosiaan olin niin rakastunut noihin hopeaköynnösten lehtiin, mitä siinä näkyy siinä ilmoituksessa, niin ihan senkin takia jo sitten tilasin. Et näihin pistokkaisiin me on siis erittäin tyytyväinen, että näin mitenkään ole mitään harvinaisia kasveja, mutta minusta näissä oli niin hienot lehet, että pakko oli ostaa. Ja sitten mulla on vielä viimeinen kasvi näytettävänä, ja sekin on Facebookista ryhmästä ostettu. Ja tämäkin on yksi minun suosikeista. Tämä on niin ihana. Siis tää lehti on niin sydämenmuotoinen kuin voi olla. Ihan siis niin täydellinen. En tiedä, tää on vaan niin hassun näköinen, että tää vetosi minun jotenkin ihan älyttömästi. Et kun mie näin tän siellä ryhmässä myytävänä, siellä oli siis muitakin tämmösiä samanlaisia myytävänä, niin siis mie olin niinku heti, että hyvä ave. Eli tää on siis tämmöisestä isommasta kasvista otettu niinku yksi osa, minkä takia sillä on tämmönen ihana runko, mistä tää on niin söpö. En vaan kestä, miten hienoja lehtiä tässä kasvissa on. Et mie varmaan vaan ostasin näitä, jos näitä tulisi nyt myytäväksi. Niin suloinen. Et miten tämmöselle voi sanoa ei? Ei tälle voi sanoa ei. Ja tää on itse asiassa samalta tyypiltä, miltä nuo pistokkaatkin oli. Ja mie laitan hänen Instagram-tilin kanssa tonne alas, koska hänellä on niin hieno kasvikokoelma, mistä mie katon niitä kuvia ihan silleen kuolaten, että voi kun joskus olisi mullakin tuommoinen kokoelma. Tääkin oli mulla juurineen siinä merilevää uute liuoksessa muutaman päivän, koska se on kuitenkin aina kasville stressaavaa, kun ne joutuu noihin paketteihin ja niitä postitellaan, niin halusin, että se saapi niin kuin vähän semmoisen boosterin siitä merilevästä. Ja sit mie istutin tän ihan saviruukkuun ja tähän alustaan, mistä mie on tehnyt videonkin, jonka myös linkkaa johonkin tuohon ylös tai alas. Ja on kuullut, että anthriumia ei pitäisi laittaa saviruukkuihin, koska ne juuret jotenkin jääpi kiinni siihen saveen. Mutta
Tääkin saviruukku on tämmönen, maksukohan tää euro 50. Tää on tosiaan tämmönen vähän halvempi saviruukku, niin en ota stressiä siitä, että jos johonkin tän sitten joskus rikkomaan tästä ulos. Niin onnellinen tästä. Oi että. Joo. Siinä oli kaikki kasvit, mitä me on tämän vuoden puolella itselleni haalinut. Ja me on näihin kaikkiin tosi tyytyväinen. Että vaikka tuo verukhaussamme nyt vähän oli ottanut itsensä tuosta postittamisesta, niin se ei haittaa, koska pääasia, että se on elossa. Kiitos sinulle ihan tosi paljon, että katsoit tämän videon. Ja jos se tykkäsit, niin paina ihmeessä se peukku ylös ja tilaa minun kanavaa. Toivottavasti sinulla on ihan huippupäivä, vaikka tämä tilanne on nyt tämmöinen, mikä on. Kiitos tosiaan, että olit mukana tänään ja myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi!